kuinka tämä homma nyt hoidettaisiin. Patto kolme on taas siellä. Elikkä jatkuu aina kun katsoo tänne katolle. Kolmenen siellä ollaan aina. Ottelu pahalla mallilla, tai pahalla mallilla ei malli ole paha. Malli on toiselle vähän tukavampi kuin toiselle, mutta taas siellä lenkki lentää ja siellä ollaan taas sitten vastaavassa tilanteessa kun äskeinen tuomari käsipystyssä ja siellä ottelu päättyy. Matto kolme, Eelis vanhalla Kajaanin Juntta ottaa selkävoiton. Patolle kolme ottelun numero. Helmeri käsivartta! Eero Järvilä haukutaan heitto, Aleksi Matala haukutaan heitto. Elikkä jäsenten välisiin mennään sitten siellä matolla kolme. Matto! Siellä matolla yksi. Siellä kiinni sinne, ei liiku. Siellä tuota, Richard. Vai sanotaanko hienosti Richard. Kyllä Richard Lindgren on siellä sitten parempi. Ottaa siellä voiton. Ja tuota, matto yksi näytetään sitten uudestaan. Ottelu numero 95. Siellä on Otti Katajamäki, Kälviän Tarmo, Eeli Ojala, Hauki.